niin myöskin meillä. Saa banaaneita syödä aivan kyllikseen. Jos jaksaa, tietysti maksaa. Saa banaaneita tarjota, jos ei ole. Mutta kyllä minä ja koko SDP on hyvin tosi mielellä, tosi tarkoituksella liikkeellä Unelmista todeksi -kiertueella. Ja syy siihen, ystävät, on se, että tämä Suomi, rakas isänmaamme, on rakennettu suurilla unelmilla. Ja ennen kaikkea SDP haluaa kuulla tavallisten suomalaisten unelmia. Kuulla, että mitä ihmiset, olivat he sitten eläkkeellä, olivat he sitten työttömänä, olivat he sitten nuoria tai lapsiperheiden vanhempia, minkälaisista asioista suomalaiset tänä päivänä unelmoivat. Nyt on takana jo 2 viikkoa tätä kiertämistä ja kyllä yksi asia nousee ylitse muiden, eli ihmiset unelmoivat paremmasta perusterveydenhuollosta. Eli toimivista, laadukkaista terveyskeskuksista, jossa on riittävästi lääkäreitä, riittävästi hoitajia ja sitä kautta ihmiset saavat palveluita. Tämä on selkeästi ollut ihmisten toive eri puolilla Suomea. Onko tämä se teema, millä kunnallisvaalit voitetaan vai tuleeko vielä paljon muutakin? No, SDP lähtee kuntavaaleihin hyvällä mielellä. Meidän tavoitteena on saada ehdokkaaksi arjen asiantuntijoita, eri-ikäisiä, eri sukupuolta olevia, eri ammattiryhmien edustajia. Ja me uskomme, että hyvällä ehdokasasettelulla, mutta ennen kaikkea myös hyvillä tärkeillä vaaliteemoilla, josta perusterveydenhuolto on yksi, vanhustenhuollon laadun parantaminen on toinen, lapsiperheiden aseman parantaminen päivähoidon, koulun kautta on 3, ympäristökysymykset on 4. Näiden teemojen kautta uskomme, että tulemme tarjoamaan hyvän vaihtoehdon tälle porvarihallituksen politiikalle.